on Virtalan Kalle ja VPR-valmistekoulusta ja toimin tämän kohteen vastaavana työjohtajana ja on itse yrittäjä ja projektijohtourakoitsijana Mäntän Jaa-Areena Oyn hankkeessa. 23.10. lähdettiin rakentamaan tähän uutta jäähallia Mänttään. Kunta hoiti siitä puut pois tontilta ja sitten sen jälkeen Destia on alkanut tuosta tekemään maanrakennustöitä. No joo, mä oon Riihimäen-Keijo Destian töissä täällä ja työmaapäällikkönä meidän firmassa titteliä. Itse on täällä mänttäläisiä. Olen asunut täällä 80-luvun alusta asti. Ja tässä aloitettiin tämä työmaa tuossa lokakuun loppupuolella ja aloitettiin pintamattan raivauksella ja kaivettiin maita, ja jonka jälkeen sitten ryhdyttiin tekemään salaojaa ja viemärilinjoja ja samanaikaisesti noita anturaperustuksia. Ja niitä kierrettiin tuosta ympäri ja täyteltiin niitä ja saatiin sitten tälle perustusurakoitsijalle siihen tilaa tulla tekemään, että päästään sitten taas täyttämään niitä. Me saa valettua, niin päästään täyttämään ne välit ja taustat sitten siihen. Ja työmaa on sillai mennyt siinä aikataulussa, mitä on kuviteltu, että pohjoispäässä sitten jouduttiin louhimaan semmoinen 600-700 neliöalueelta kalliota pois. Muutenhan tämä on itä- ja eteläreunalta niin tämmöistä pehmeätä maata ollut, mitkä on kaivettu savipintoja myöten pois sitten kovaa pohjaa.